Moi! Nyt opetellaan sarja numero 3 tästä kokonaisuudesta. Tässä sarjassa tehdään 2 kasia, kun 2 edellisessä sarjassa ollaan tehty 1 kasi per sarja. Tehdään ensin 1 kerta kokonaisuudessaan tämä sarja. Mä lasken laskut mukana ja sitten katsotaan lasku kerrallaan, mitä nämä liikkeet on. Y, ka, ko, ne, vi, ku, se, ka. Y, ka, ko, ne, vi, ku, se, ka. Ensimmäinen liike, mikä me tehdään, on askel eteen. Samaan aikaan kädet lähtee 1, 2 täältä sivuilta nousemaan ylös. Mä teen tän nyt tosi hitaasti. Kun kädet on noussut molemmat yhtä aikaa tähän korkeudelle, kyynärpäät jäävät paikoilleen ja ainoastaan kyynärvälisestä eteenpäin tonne kämmeneen nyrkit pyörähtävät ympäri ja nousevat tänne pään päälle korkealle ristiin. Sen jälkeen ne laskeutuvat täältä alas samaa reittiä. Iso pallo 2 nyrkin muodostamana. Kyynärpäät pysähtyvät ja kädet jatkavat matkaa. Samalla kun kädet menee tästä pään viereltä, kyynärpäät laskeutuu. Ja sitten lopuksi kädet suoristuu. Vähän nopeammin liike näyttää tältä. Tämä on se perusliike, mitä tullaan tekemään jokaiseen suuntaan. Laskujen kanssa tämä liike näyttää tältä. Y, ka, ko, ne. Tämä oli siis 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8 on toisella kädellä sama liike, mikä tehtiin äsken molemmilla käsillä. Mä näytän tämän peilikuvana, niin voitte tehdä samaan aikaan siellä oikealla kädellä, kun mä käytän vasenta. Vasen käsi, eli teidän oikea, nousee ylös, kyynärpää pysähtyy, käsi jatkaa ympyrän ylös asti ja tulee hava. Voit ajatella tämän ihan havan näyttönä näin. Ja samaa reittiä takaisin. Samaan aikaan tulee askel oikealle, kun oikea käsi nousee. Eli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. Ja voit käyttää myös ihan kunnolla polvea. Toiselle puolelle sama juttu. 1, 2, 3, 4. Eli kokonaisuudessaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Viimeinen liike on sama kuin siinä alussa, ainoastaan että se loppuu tänne alas näin. Ja siinä on pikkasen eri tempo. Mä näytän tän ensin eteen. 5, 6, 7, 8. Eli jos mä teen tänne suuntaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pikkasen eri tempo kuin edellisessä. Yes. Tehdään kerran samalla tavalla kuin me kadulla tehtäisiin. Suunnat ovat oikea, eteen, vasen. Katu olisi ajatuksellisesti tuolla meidän edessä. Mä lasken taas eteen ja lähdetään sitten tekemään yhtä aikaa. Jokaisen suuntaan kerran. Huomatkaa, että se vaihto seuraavaan suuntaan on aika nopea. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Siinä. Tässä sarjassa erilaista verrattuna 2 edelliseen oli siis se, että kesto on 2 kasin verran, kun aikaisemmissa se on ollut vain 1 kasin. Seuraavassa videossa katsotaan, miltä tämä kaikki 3 sarjaa näyttävät peräkkäin tehtyinä.